Tässä sarjassa kuvatut tapaukset pohjautuvat tositapahtumiin, mutta yksityiskohtia on muutettu asianosaisten suojelemiseksi. Kaikki tilanteet ovat lavastettuja ja näyttelijät esittävät rikoksesta epäiltyjä sekä asianosaisia. Tänään olisi tarkoitus selvittää vaihteiston vikatila. Pitäisi saada pyörintänopeus vaihteistolle. Saataisiin samalla mittarista myös toimimaan. Tarkoituksena olisi aloittaa siitä, että saataisiin tuo ABS-kehä taka-akselille ja orkkisanteri myös sinne. Ruvettiin tänne taakse suunnittelemaan apsin kehää ja anturia. Kun se loodan vikatila johtui siitä, että ei ollut nopeustietoa minkään sorttista, eikä ollut myöskään mittarista on saatu mitään nopeutta. Mutta todettiin, että eteen on ehkä helpompi kuin taakse, kun vetarit on 100 milliä paksut ja se kehä on 80 milliä. Sitten samalla huomattiin tämmönen kiva pikku kurkistusluukku täältä kelekan kiinnityspisteestä, että se pitää kans leimalle vissiin rakentaa ja pitää tuo toinen puoli tarkistaa, että se ei ole samanlainen. Niin kelekka tipus sitten koeajolla. Saat. No nykyään menee ruskean sitä luussa, kun mä vaihtan vähän. Ei sillä ole merkitystä. Ja mua kyllä. Muistat, mä oon kummittain laitannut. Testataan sitten. No eihän sähköä voi mennä sörkkimään ihan kuka tahansa. Saa vielä tällä. Ai saatana! Kato, kun muuten saatana oikeesti. Tuota mitä lyhyempi. Ruskealle luussa. Oi vittu. Kokeile. Mitä? Kokeilemaan. Okei. Mikä se on? Romut helvettiin ja... No niin, vittu piti. Mistä tämä on? Rupes tosiaan toimimaan tuo, kun laitettiin etuakselle se anturi ja kehä, että saa ainakin ajomode vaihtuu, SV vaihtuu tuolla kun nappia painaa. Ja sen verran kun otettiin enemmän että käynnissä, niin sai vaihteet vaihtua paikallaan. Mihin vittu mä katson? Kello on varten yli 2 yöllä. Ollaan saatu anturi laitettua, kehä laitettua, kaikki pitäisi toimia niin kuin pitää ja huomenna olisi tarkoitus hakea siirtokilvet ja käydä kunnolla ajamassa. Tosiaan ja nuo jarrulevyjen kanssa normipeltivanteet, niin pitää laittaa tommoset ryypätä talunvanteet alle eka, niin pääsee kokeilemaan liikkuuko se paska eteenpäin. Niin.
koeajan tuloshan on se, että auto pelaa jotenkin. Moniurahihna lähti ja laturin pyörä irti. Tää se kolajaa tuolla autolla. Ne pitää laittaa ja sitten lähdetään varmaan hakemaan siirtokilpiä ja vähän pitempää koeajan suorittaa. Tulkoon 5 viikon karenssi, saatana!